Alas! Hyvä. Ja luja! Loppuun saakka. Lähellä. Loppuun saakka läheltä. Loppu ojennut. Etkä hyppää alta pois. Ja siellä on kama. Pikkuinen horjahdus vaan, ei mitään hätiä. Selkä nostaa polvi auki. Pidä se, pidä. Alas! Hyvä! Näin nostuu toisella nostalla 20 kiloa. Tekä hyvin, rintakehä isoksi. Tee pois. 23 vähän. Selkä hyvin, muista rintakehä isona ja selkä hyvin. Hyvä. Ylös. Oi. Ja poppua. Hyvä. Hyvä. Alas. Hyvä. Hyvä. Ota. Selkä paremmin. Hyvä. Ja poppua. Hyvä. Alas! Hyvä! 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 Selkä hyvin, rintakehä isoksi. Jäädä! Hyvä, yritys on.